2,5 kiloa, 125, 2,5 ja 15. Eli 45, 50. 73,5. 73,5. Ja sitten niin kätevästi, että se push press paino, Joo. niin se on kaikki nuo, paitsi kymppi. Tämä on hade 10. Push press paino 15 kiloa, 2,5, 125, puoli kiloa, 15 kilon tanko, eli 30, 45, 50, 50, 53,5. Jep. Ja sama toisella puolella. Tietenkin. Push pressin jälkeen niin laitettiin vaan ne kympit päälle. Näkyy varmaan videossa, että laitettiin kympit. Hyvä. Puoli, 1, 25, 2,5, 15. Oliko vielä jotain? En luule. Se oli 42,5 toi. Mitä mä Tää kliini. 15 kilon tanko. 1, 25, 2,5, 10. Eli 25, ei kun 42,5. Ja nuret. Joo. Joo, Ans leppiä 42,5. Kiitos, nyt kotiin harjoittelee. Tre. Ja